Kalastuksessa kiehtoo luonnonläheisyys, oman toiminnan kehittäminen ja oma vapaus. Ammattivalinnan kysymyksissä olen totenut, että paras vaihtoehto, mihin oli nuorena kaipuu, niin merille töihin, mutta valitsin ammattikalastuksen, koska se oli yritystoimintaa luonnon ehdolla, niin se oli kiehtovampi kuin merityö muu. Silakan pyyntimenetelmät on rysä, verkko ja trooli, pussi, mitä vedetään veden perässä. Silakoiden parhaimmat pyyntiajat ovat keväisin ja syksyisin. Syksyisin on kaikista rasvasin silakka, keväisin taas enemmän mätiä ja vähemmän rasvasuutta. Lajittelukone lajittelee silakan 3 eri kokoluokkaan: 0, tuplanolla ja 1. 1 on elintarvikekäyttöön, 0 on savustusraaka-aineeksi, tuplanolla savustusraaka-aineeksi ja fileeksi. Ja alle 1 on rehu, eli koon mukaan ne lajitellaan. Silakasavustusta on harrastanut joku 4-5 vuotta. Ja silakasavustus on semmoinen pitkäkestoinen prosessi, missä ei tule ikinä oppimaan kunnolla. Tutustuin erilaisiin silakasavustusmenetelmiin maailmalla ja tein itselleni uunin niiden perinteisten tapojen mukaan. Silakkasavustuksessa pitää ensisijaisesti huomioida se raaka-aineen laatu. Pieni kala ei sovellu savustukseen kuivuuden takia ja suurempi kala sitten taas pysyy mehukkaampana ja paremmin koossa. Silakasavustamisessa varsinkin niin erittäin suuri asia on se, että lämpötila ei saa kuivatusvaiheessa nousta liian korkeaksi, johtuen siitä, että silakka ei kestä liian kovan lämmön nousua. Kuivatus kestää noin suurin piirtein 1,5–2 tuntia. Sitten kun on huomattu, että silakkan pinta on kuiva, lyödään uuniluukut kiinni, pienennetään vetoa, jolloin saadaan savua enemmän muodostumaan ja alkaa savustusuunin lämpötilan nosto. Silakan savustusta seurataan mittaristolla. Kun silakka on valmis, niin uunin lämpötilanne on suurin piirtein 100 astetta. Raaka-aine pakataan 10 kilon laatikoihin. Joka kerroksella laitetaan karkeaa merisuolaa suolausmenetelmällä ja laatikon alle laitetaan paperia, joka imee kosteutta. Ne suolaantuvat 1 vuorokauden jääkaapissa, jonka jälkeen silakat ovat syömiskelpoisia. Ja silakka säilyy noin suurin piirtein 7 päivää savustuksesta. Savustetut silakat viedään joko tukkuihin tai torilla myydään tai sitten voidaan myydä suoraan kauppoihin. Silakan savustus on pitkäkestoinen prosessi, joten se on suurissa määrissä kannattavaa toimintaa, mutta hyvinkin haastavaa.